Oi no! B. Mun kadon. Oi saakeli! Mitä ihmeen takia? Sä et voi auttaa itseäsi, jos sä myönnät, että sulla on ongelma. Tehdäänkin rikosilmoitus. Outi Virtanen tässä, hei. Mun auto on kadonnut. Hyvä. Mitä helvettiä? Mukavaa päivän jatkoa. Sen on varastettu. Oot sä ihan varma? Miten niin varma? Jos mä en näe mun... Niin miten mä en vois olla varma? No, jos sä et vaikka muista... Jumaliste! Mitä? Tyhmempikin varas osaa poimia pellostani mansikat. Onhan teillä kai vakuutukset. Jumaliste!